rupsautumassa. Nyt on kaistat vedetty vitusti paremmin näin. Pääsetkö sä vielä? Perhanaan vittu. Mehän vielä joku hinnan saa. Perässä, kun mä posataan pöllityllä pösöllä. Mitä väylää, en jaksa tsiigaa sireeniin. Kun on vetänyt vitusti vireeniin. Kontulasta pöhistiin rauhassa, koska laki tuli perseeseen itiksen mutkassa ja seuraa mua. Turhaa vaivaa, verta vedistää ne vaan kaivaa. Katolla on ollut toi auto. Mä näen mitä lumilla teki katolla. Mua ei koskaan pysäytetä pakolla. Eikä rankasta millään hevon vitun sakoilla. Mun kädet on pakoilla. Pottajasta asti kun aloin sakoilla. Kytillä munat niinku akoilla. Mä oon mies ja mun pallit on tallella jäinää. Nyt takas pakko matkaa nastalautaan. On päästävä matkaan. Tie sulku jumalauta puska.